sopimus ja se voi olla myös erilainen, mitä se tällä hetkellä on ja sitä kautta se on myös poliittista ja myös rahapolitiikka on poliittista ja se mitä esimerkiksi Euroopan keskuspankki tekee, niin vaikka se ei sinänsä poliittisessa kontrollissa, niin kyllähän ne on poliittisia päätöksiä, mutta se on vain demokratian ulkopuolella, että esimerkiksi tämä määrällinen keventäminen, joka syntyi sitten tämän whatever it takes -lupauksen euron pelastamishalun takia, niin se on poliittinen päätös, että halutaan tehdä kaikkensa euron pelastamiseksi ja sitten rahapolitiikkaa myös tehdään sitten sen mukaisesti. Ja mun mielestä on rehellistä myöntää, että rahapolitiikka vaikuttaa muuhun politiikkaan ja muuhun talouteen, se vaikuttaa talouteen, mutta mun mielestä on myös rehellistä myöntää se, että ei se yksistään siihen vaikuta. Ja mä en usko, että julkisen talouden ongelmia pystyttäisiin yksistään rahapolitiikkaa muuttamalla ratkaisemaan tai että esimerkiksi tämä rahareformia tekemällä, niin meillä kaikki julkisen talouden ongelmat siinä ratkeaisi. Mutta kyllä toisaalta mä tunnen niin kuin vetoa tätä rahareformiajattelua kohtaan, vaikka ei nyt välttämättä sitä sellaisena osta hyvin pitkälti tämän rahoitusvakauden kannalta, koska sitten kuitenkin tämä rahoitusjärjestelmän kriisiytyminen, pankkikriisit ja romahdus, niin sillä on erittäin suuria vaikutuksia julkiseen talouteen ja ylipäätään talouteen ja talouden toimintakykyyn. Ja se on jatkuvasti toistuva trendi, kuten tiedetään, joten ratkaisuja siihen pitäisi hakea ja pitäisi miettiä. Tämä helikopteriraha, mistä nyt on puhuttu tässä viimeisen vuoden aikana, tämä on mun mielestä mielenkiintoinen ajatus, että tämä mun mielestä liittyy tähän teemaan, mistä me ollaan tänään puhuttu, koska siinähän ikään kuin katkaistaan tämä rahavelkasuhde ohittamalla liikepankit. Jos ajatellaan, että Euroopan keskuspankki näppäilisi kaikkien Euroopan kansalaisten tilille vaikkapa 1500 euroa tai jonkun muun summan, siinä ikään kuin annettaisiin sitä rahaa ohi ja siinä ohitettaisiin liikepankit. Ja jopa se rahan velkasuhde tietenkin, jos se vastaava määrä sitten kirjoittaisi kunkin julkiseen vallan velaksi, missä nämä kansalaiset asuu, mutta mikäli se tehtäisiin niin, että sitä ei sinnekään laitettaisi, niin silloin tämä, niin kuin, että se muuttaa merkittävällä tavalla tai muuttaisi merkittävällä tavalla tätä kuviota. Mutta varmaan se, miksi tätä on esitetty, niin on tämä huomio siitä, että nyt on tehty mittavaa määrällistä elvytystä, mutta se ei ole ohjautunut reaalitalouteen ja se ei ole antolainauksena tullut tänne sitten reaalitalouden toimijoiden piiriin, vaan se on pääasiassa mennyt tuonne finanssikuplaa paisuttamaan ja varallisuusarvoihin ja tällä sitten ikään kuin ajatellaan, että jos helikopterirahalla ohitettaisiin tämä pankkitaso siinä välillä ja mentäisiin suoraan rahaa antamaan kansalaisille, niin se välittyisi reaalitalouteen ja siellä olisi sitten kysyntää ja sitä kautta investointeja ja taloudellista toimintaa ja työllisyyttä. Mutta minusta tämä rahapolitiikka, olennainen kysymys on myös suhde tähän suhdannepolitiikkaan, että kuten Ville tuossa alussa kuvasi, niin tämä rahajärjestelmä usein toimii suhdannesyklejä kiihdyttävästi eikä niinkään niitä tasaavasti, mikä taas olisi vakaan talouskehityksen kannalta järkevää. Mutta tämä yleiseurooppalainen talletussuoja, mistä tänäänkin täällä puhuttiin, niin siinä myös tavoitteena on katkaista tämä pankkien ja valtioiden kohtaloyhteys. Eli jos luodaan riittävän vahva yleiseurooppalainen talletussuoja, niin silloin pankki voitaisiin päästä kaatumaan ja sitä ei tarvitsisi veronmaksajien rahalla pelastaa. Musta tämä on niin kuin ihan mielenkiintoinen ja oikea ajatus, mutta se, että uskonko siihen, että se toteutuu, että varmaan jos yksi pankki kaatuisi, niin kyllä siihen riittäisi rahaa sen pelastamiseen sen talletussuojan suojassa olevista reserveistä, mutta jos koko järjestelmä kriisiytyisi, niin ei ole niin isoa rahastoa olemassa, jolla sitä pystyttäisiin pelastamaan. Mutta että tästä niin kuin huomataan se, että on niin kuin olemassa tämmöisiä aloitteita, helikopteriraha tai yleiseurooppalainen talletussuoja ja sitten tämä Glass-Steagall Act, mistä täällä puhuttiin. Me ollaan esimerkiksi Vasemmistoliitossa sitä
sitä tota, vuosia jo esitetty ja nyt se on noussut ehkä laajempakin keskusteluun ja jopa Liikanen on sitä esittänyt. Että tavallaan nämä niin kuin tämmöiset erilliset aloitteet on niin kuin tällaisia ratkaisuja hakemista tähän samaan ongelmavyyhtiin, mihin niin kuin talousdemokratia esittää tätä niin kuin laajempaa rahareformia, mikä sieltä on 100% reservit. Eli siinä mielessä nämä niin kuin ajatukset niin kuin liikkuu laajemmin tässä ajassa ja ratkaisuja haetaan, mutta eri asia sitten, että haetaanko niitä ikään kuin koko järjestelmän fundamentteja täysin muuttamalla ja koko niin kuin näiden tota, yksityisten pankkien toimintalogiikkaa muuttamalla vai haetaanko niitä sitten niin kuin yksittäisillä tällaisilla regulaatioratkaisuilla. Mutta se, mitä mä itse sitten ajattelin, että rahareformi 100% reservivaatimuksen mahdollisia hyötyjä, niin kyllähän tämä kriisien estäminen mun mielestä siinä olisi varmaan tämä rahoitusjärjestelmän vakaus ja vastasyklisen rahapolitiikan parempi mahdollistaminen, jotka olisi näitä ehdottomia hyötyjä ja toki myös tämä demokraattisen hallinnan mahdollisuus. Mutta nämä uhat, myös niitä sinänsä pidän uskottavina, että tämä lainoituksen saatavuus reaalitaloudessa pienyrityksille ja muille, niin kyllähän se kysymys niin kuin herää, että onko sitä riittävästi saatavilla. Ja jos ei ole riittävästi saatavilla, niin se on erittäin ongelmallinen tilanne reaalitalouden kannalta. Ja tämä varjopankkisektorin syntyminen tai vaihtoehtoisten ja rinnakkaisrahajärjestelmien syntyminen, joka ikään kuin sitten koko tämän idean tuhoaisi, niin se on myös ihan varteutettava uhka. Ja tietenkin vastuuton talouspolitiikka on aina uhka, mutta toisaalta se uhka on olemassa myös nykyisessä talousjärjestelmässä. Mutta että ehkä niin kuin nousee se kysymys, että voidaanko näitä hyötyjä saavuttaa ilman 100% reservivaatimusta näillä erillisillä niin kuin politiikkatoimenpiteillä ja aloitteilla. Ja musta se on niin kuin mielenkiintoinen ja olennainen kysymys, koska mä en ehkä usko siihen, niin kuin tuossa Kauko sanoo, että me pystyttäisiin niin kuin saamaan tämän tyyppistä valtavaa fundamenttia muutosta aikaiseksi, varsinkin kun se pitäisi pystyä saamaan aikaiseksi aika laajalla alueella, joten voisi olla niin kuin järkevämpää niin kuin näin reaalipolitiikan näkökulmasta niin pohtia niitä erillisten aloitteiden eteenpäin viemistä, esimerkiksi sitä Glass-Steagall Actia ja niin edelleen. Mä itse en usko, että tällä rahareformilla voitaisiin sinänsä julkisen talouden ongelmia niin kuin yksistään ratkaista, koska tiedetään, että siihen, niin kuin, no oikeastaan Juhana siitä puhukin, että siihen vaikuttaa niin kuin, ihan nämä todellisten tuotannon tekijöiden olemassaolon edellytykset, mutta kyllä rahajärjestelmällä on vaikutusta myös siihen, koska kyllähän tämä rahoitusmarkkinoiden kriisiytyminen ja siitä aiheutuva ongelma, niin se tulee erittäin kalliiksi julkiselle sektorille ja valtiolle. Ja se myös osalta aiheuttaa velkaantumista, ja koska se lyö reaalitalouden lyttyyn, niin se sitten vähentää valtion verotuloja ja lisää menoja, kun työttömyys kasvaa ja näin edelleen. Eli kyllä kuitenkin niin kuin en sanoisi, että tällä ei olisi mitään vaikutusta julkisen talouden kannalta, vaikka se nyt ei. Ja julkisen velkaantumisen kannalta, vaikka se nyt ei sinänsä varmaan kaikkea ratkaisisikaan. Mutta ehkä lopeta sanomalla se, että jos nollasta loisi tällaisen, niin kuin ajattelisi, että luon jonkun ihanen maailman ja siihen rahajärjestelmän, niin kyllähän se varmaan niin kuin muistuttaisi enemmän tätä talousdemokratian esittämää rahajärjestelmää kuin nykyistä raha- ja pankkijärjestelmää. Eli siinä mielessä mä oon erittäin iloinen, että tätä niin kuin keskustelua myös noista fundamenteista käydään. Mutta kutsusin herrat, ketkä tässä on puhunut, niin tähän eturiviin istumaan, niin avataan nyt keskustelu, niin teidän on sitten helpompi vastata, kun nähdään sitten, että kuka kysyy ja kommentoi mitäkin. Eli nyt käpäällään ylös ja mä toivon, että koska mä tiedän, että täällä on paljon ihmisiä, jotka haluaa puhua, niin otetaan puheenvuorot silleen tiiviinä ja lyhyinä. Ja otetaan useampi yleisöpuheenvuoro ja sitten kommenttikierros. Ja aloitetaan tästä ensin kaksi herraa, sitten eturivissä kaksi henkilöä, niin otetaan nämä neljä ensin. Joo, Sami Miettinen, Eurofinttain, Euroekonomistiryhmän rahareformiin ystävällisin jäsen. Ja
kysymys ehkä eniten Karolle ja Villelle. Mä esitin tämän Englannin keskuspankin pääjohtajalle Mervyn Kingille kaksi viikkoa sitten, kun hän oli Suomessa. Ja voin ehkä vastata myöhemmin, mitä hän vastasi, mutta kysymys teille, että eikö tämän 100% reservivaatimusmallin sijasta helpompi olisi antaa niin kuin tämän systeemin tulla hitaasti sallimalla yleisen yritysten ja henkilöiden tallettaa keskuspankkitilille suoraan. Tällä hetkellä esimerkiksi Englannin keskuspankin tilillä Englannin keskuspankin entiset työntekijät saavat tallettaa rahaa. Eli siis tämä on teknisesti täysin mahdollista. Kiitos, ja sitten siitä seuraava. Joo, Timo Koivisto, niin mä oon Ponialaiskyön toimitusjohtaja, hallituksen puheenjohtaja ja Olavi ja Lali sinne ensinnäkin, niin mennään lounaalle, sovitaan uustapohon, niin se peruutse edelliseen. Joo, joo, joo. Nälkä on meillä molemmilla päivittäin, me käydään syömässä, jutellaan mukavia. Mutta mä oon vähän myöhässä tuli tähän tilaisuuteen, mutta on näitä asioita, mä oon sijoitusasiantuntija ja muuten tehnyt sen alan tehtäviä myös, niin kommentoikaa vähän, että millä mallilla on kansainvälinen finanssiarkkitehtuuri niin tulossa mukaan näihin asioihin, koska sitä kautta saataisiin veroparatiisit kuriin lopullisesti ja valtioiden budjeteissa riittäisi rahaa sinne, mihin sitä pitää laittaa ja näin poiskaan. Että tämmöinen alkukysymys tähän lämmittelystä. Kiitos. Ja sitten Kati ja Patricio itse rakennellaan sellaista systeemiä, että keskuspankkien pitäisi ottaa ehdottomasti suuri osa tästä rahasta haltuunsa ja nimenomaan kaikki sellainen raha, joka käsittelee tavallisten ihmisten ja valtion välisiä suhteita ja sitten julkista taloutta, julkista tuotantoa. Ja se mun mielestä onnistuisi sillä tavalla, että ohitettaisiin liikepankit näissä asioissa kokonaan. Ja me ollaan parikymmentä vuotta sitten ajatellut, että semmoinen kansanrahalaitos olisi hirveän kiva, että ihmiset saisivat nostaa henkilökohtaisia tulojaan vain sen kansanrahalaitoksen kautta. Ja se kansanrahalaitos sitten ottaisi myöskin tuloverot henkilökohtaisista tuloista ja samoin sosiaalivakuutusvero. Ja se olisi niin kuin semmoinen sektori, joka toteuttaisi sitä millekin ideaa. Mutta sitten mä ajattelen, että liikepankit, niin niillä ja keskuspankilla ei tarvitse olla mitään tekemistä keskenään. Ne pelaa normaalilla yritysriskillä. Niin kuin muutkin yritykset. Miksi valtio pitäisi jotenkin taata markkinataloudessa toimivia yrityksiä? Että tämä on varmaan se perusratkaisu, jota kohti pitäisi lähteä pikkuhiljaa. Kiitos. Joo, Patrick Sellainen, väitöskirjatutkija tuolta Helsingin yliopistolta. Minulla on oikeastaan kaksi kommenttia. Ensimmäinen tuohon Karvon pointtiin, että tavallaan Suomen Pankin tase pitäisi laajentaa 100 miljardilla. Se on siis totta, että pitäisi joko ostaa arvopapereita niin paljon, että sitten laajentaa pankin vakuuksia vastaan. Mutta tässä esimerkiksi Yhdysvalloissahan pankilla on enemmän reservejä kuin niillä on talletuksia. Niillä on 1,5-kertaisesti reservejä suhteessa talletuksiin. Eli siellä käytännössä tämän järjestelmän niin sormien napsauttamaan tai lainsäädäntö kautta niin suoraan toteuttaa eikä vaatisi mitään tällaista siirtymävaihetta. Että tavallaan kyllähän Euroopassakin siihen voidaan aika helpostikin päästä vaan koskemalla näitä arvopapereita, jos halutaan. Ja sitten toinen kommentti Juhanalle ja Karlalle oikeastaan, että puhuitte tästä varjopankkisektorista ja sitten rahan luomista, että kukaan vaan voi tuoda rahaa. Ja sehän on ihan totta ja se on tavallaan ehkä se suuri riski, sanotaanko tässä rahareformissa. Mutta tavallaan se, mä en näe sitä pointtia, ehkä nähdään siinä, että tavallaan estetään kaiken rahan luominen, vaan päinvastoin otetaan tavallaan tämmöinen rahan luomisen tukeminen pois. Eli kyllähän tämä talletussuojajärjestelmä esimerkiksi tukee pankkien rahan luomista suhteessa muiden rahan luomiseen. Että ei vaan kysynkään tule minun niitä liikkeelle laskemia velkakirjoja tai saati niitä Juhanan kymmenemisiä. Ja sitten toisekseen niin se takaa myös sen yksi yhteen vaihdettavuuden. Jos mulla on niin jossain pankissa tili ja siellä on X määrä rahaa, sanotaan vaikka 10 tonnia, niin se on käytännössä taattu, että mä saan sieltä 10 000 myös setelinä ulos. Mutta ilman tällaista niin kuin, implisiittistä takuuta, niin sieltähän voisi olla, siinähän voisi käydä aivan hyvin sillä, että jos pankin maksukyky olisi olla uhattuna,
ja mä haluaisin sen 10 tonnia sieltä nostaa, niin se olisi kiva 9 tonnia ulos. Että tavallaan sillä olisi tällainen niin kuin markkinariski myös mukana siinä. Ja tavallaan mä en mitään ongelmaa siinä, jos rahaa pystyy luomaan kuka tahansa, vaan se tavallaan ei tueta sitä kohtuuttomasti suhteessa muiden kanssa. Kiitos. Otetaan sitten kommentteja ja lisää puheenvuoroa. Aloitatte Viljasta. No jos mä aloitan vastaamaan Samin kysymykseen, niin joo, kyllä ehdottomasti me, varsinkin meillä talousdemokrateissa, tuetaan tätä ajatusta, että se voisi olla sellainen varovaisempi siirtymä kohti tällaista meidän toivomaa järjestelmää, että olisi mahdollista normaali ihmisellä tai millä tahansa yrityksellä olla tilikeskuspankissa. Eli se tarkoittaa sitä, että se voisi pitää halussa myös käteistä sähköisessä muodossa. Et ehdottomasti kannatan tällaista. En näe oikein mitään syytä, että miksi se keskuspankkitili pitää olla muutamien isojen pankkien yksinoikeus, että ainoastaan heillä on siihen. Et sitähän syntyy sitä hierarkisuuskin, että meillä rahan käyttäjillä voi olla vain pankkitilejä, mutta suurella pankilla voi olla keskuspankkitilejä. Mutta mä en ainakaan itse näe mitään syytä, että vaikka pidettäisikin järjestelmä tällaisena kuin se on, niin miksi kellä tahansa ei voisi olla, pitäisi olla mahdollisuus olla keskuspankkitiliä. Ja sinänsä pitää säästöiset pääsi turvassa siellä. Ja. Sorry, nyt mulla tuli niin monta kommentteja, että mä enää muista seuraavaa kysymystä. Kansainvälinen finanssiarkkitehtuuri, mitä sä assosioit siitä? No siihen mä en ehkä osaa niin hirveästi sanoa. Mitä sulle tulee mieleen? No, siitähän mä nyt tavallaan pidin ton esityksenikin, että sitä, tällä rahareformilla mä haluaisin sitä muuttaa. Okei. Mutta ehkä tästä Suomen Pankin taseesta puuttuvasta 100 miljardista, että mikä sinne pitäisi lisätä, niin siinäkin mun mielestä niin mielipuutossa siinä oikeastaan vaan on rajana, jos halutaan sille tielle lähteä, että no niin, sitä pitää mitä velkaa lisätä sen 100 miljardia, niin no ihan ensimmäinen tai yksinkertaisin ratkaisu olisi silleen, että no painetaan se pää oman miinukselle sen verran. Ja ei se nyt sille ehkä hyvältä näytä, mutta onko sillä nyt loppujen lopuksi mitään käytännön merkitystä, että jos keskuspankki on negatiivisella alalla pääomalla. Että sinänsä voitais tehdä ihan niinkin. Ja sille yrittää olla ajattelematta sitä. Kommentoin kommentti. Joo, no. Tai toinen vaihtoehto, että valtio myykö Suomen Pankille sitten 100 miljardia edestä valtion velkakirjoja, jossa ei ole maturiteettia eikä korkoa ollenkaan, mutta pidetään ne siellä sellaisena kirjanpitoinstrumentteja vai. Tai sitten kolmas vaihtoehto, että jos se 100 miljardia pitää luoda, niin merkataan se taseen ulkopuoliseksi anonyymiksi likviditeetiksi. Siinä on taas ongelma. Kyllä jos halutaan mielikuvitusta käyttää, niin kyllä näihin asioihin löytyy. No niin, mutta nyt Juhana oli hyvä. Joo, aluksi siihen mitä sä puhuit Hanna tästä ja ansiokkaasti tästä ongelmavyhdistä, niin kuitenkin nämä on aika eri ongelmat, tämä kriisien välttäminen ja vakauden luominen ja sitten tämä tämänhetkinen suhdannetilanne. Ja siinä kyllä mä en kykene näkemään sitä, että miksi tämä helikopteriraha ei toimisi. Mutta teknisesti se toimii niin kuin tämä Willem Wouter on mun mielestä aika hyvin sen osoittanut, että periaatteessa se voisi olla yksi tapa saada kysyntää liikkeelle. EKP loisi kaikille, jakaisi kaikille rahaa tavalla tai toisella, mutta se ainakin, siis se olisi minusta katastrofaalista, jos poliittinen valta jotenkin määräisi EKP:lle, mutta jos ne omasta aloitteestaan uskottavuutensa säilyttäen tekisi jotain sellaista, niin se mä en näe syytä siihen, miksei teknisesti toimisi. Mutta sitten näihin muihin. Ensinnäkin tämä kansainvälinen finanssiarkkitehtuuri ja veroparatiisit. Se veroparatiiseja tietysti täytyy yrittää suitsia, niin kuin nyt tehdäänkin, mutta ei pidä uskotella itselleen, että mikään tällainen niin rahajärjestelmän uudistaminen tai kansainvälisen niin kuin verottajien kansainvälisen yhteistyön vahvistaminen poistaa näitä ikääntyvän julkistalouden perusongelmia. Et eläkeikä pitää nostaa joka tapauksessa. Ei pidä luoda semmoisia niin kuin illuusioita itsellään, että jossain on rahasäkki, joka löytämällä niin me poistetaan nämä julkisen talouden kestävyysvajeongelmat. Ja sitten Katille ja Patriciolle tästä keskuspankki. Heillä molemmilla on sen suuntainen visio, että ikään kuin tavalliset ihmiset olisi tämmöinen niin kuin sosialisoidun pankin, eli yhteisen keskuspankin kautta tapahtuva normaali talous ja sitten liikepankit toimisi täydellä riskillä. Eikä valtiovalta olisi vastuussa liikepankkien riskeistä. Mutta keskuspankit on syntynyt siksi, että liikepankit synnyttää näitä riskejä. Ja
tässä teidän esittämässä järjestelmässä kävisi todennäköisesti niin, että havaittaisi, että yhtäkkiä 99% kaikesta rahasta onkin kuitenkin tässä liikepankkijärjestelmässä. Ne tarjoaisi sitten vähän korkeampia talletuskorkoja ja hienoja rahoja. Se on ihmisten oma asia, mutta sitten kun ne kaikki olisi menossa konkurssiin, niin sitten me tässä talossa huomattaisiin, että me ei haluta, että koko talous romahtaa. Me toivotaan, että se on myös bruttokansantuotetta vielä ensi vuonnakin ja sitten meidän olisi pakko tehdä sille jotain. Eli keskuspankit on tavallaan syntynyt sen takia, että tämä yksityinen liikepankkijärjestelmä johtaa pankkiromahduksiin ja sen takia mä en usko, että tämä toimisi sillä tavalla kuin mitä te ajattelette, että ehkä jonkinlainen niin libertaariratkaisu, että olisi paljon kilpailevia niin kuin rahoja ja voitaisiin toivoa, että ne kaikki ei mene konkurssiin yhtä aikaa, mutta niillä on tämä näillä optimismin ja pessimismin sykleillä on tämä ominaisuus, että ne kulkee kädessä, niin mä en usko, että toi teknisesti toimisi. Joo, kiitos. Sitten Karl. Joo, jotain tässä uskallan kommentoida. Esimerkiksi tämä ajatus, että yksittäisellä henkilöllä voisi olla tili keskuspankissa, niin sehän ei todellakaan ole mikään uusi ja mullistava idea. Niitähän on ollut Suomessakin aikoinaan. Suomen pankkihan on paljon vanhempi kuin yksikään liikepankki Suomessa. Ensimmäistä jäljimmät 50 vuotta suurin piirtein, niin tilanne oli se, että ainoat talletukset, mitä Suomen pankissa oli, niin oli yksityishenkilöitä ja liikeyrityksellä. Sitten on sitten vähitellen luovuttu, ja kun en ollut silloin vielä syntynytkään, niin en ihan tarkkaan tiedä, että kaikkia debattia siitä silloin käytiin, mutta voisi se nyt vaikeampi sanoa. Enpä tiedä. Ehkä se nyt kuitenkaan ei ole ajatus, että kaikki tämmöinen vähittäismaksuliikenteen hoitaminen ja niin poispäin, että se olisi mitään tällaista julkisen vallan ikään kuin ydintoimintaa. Tämä oli muuten Mervyn Kingin vastaus myös, joo, että maksujärjestelmä olisi sitten niin kuin valtionpankin, verkkopankin ja laajakkeen toimissa. Saattaisi toimia, mutta voi olla tosiaan kustannustehokkaampi ja niin poispäin. Sitten tämän kauheasti puhutaan näistä helikopterirahoista ja muista sellaisista, niin suoraan sanoen minä en usko, että julkiseen talouteen saadaan lisää väljyyttä setelipainon avulla muuta kuin yhdessä erikoistapauksessa. Yksi erikoistapaus on se, että valuutalla on vielä jotain uskottavuutta, mutta valtiolla ei enää ole. Tilanne on se, että kukaan ei ole valtiolla lainaa. Se on niin vuotta kelvoita, että kukaan ei halua koskea valtion velkakirjoihin. Mutta jostain syystä se valtion raha kuitenkin edelleen kelpaa. Tällaisessa tapauksessa kyllä. Tai ehkä sellainen tyyppinen, sanoisinko, saattaisi olla ainakin sota-aikoja tilanne tai muuta. Tämä talous kuulostaa vähän yllättävää, jos miettii, että on painokone käytössä ja kääntää vipua, niin sieltä tulee seteleitä ulos ja sitten valtio ottaa ne suoraan ja käyttää. Mutta jos jää vähän miettimään, niin julkista valtaa voi ajatella kokonaisuutta. Ikään kuin jonkinlaisen konsernin tilinpäätöksen. Ja ainoa omistaja useimmissa maissa keskuspankilla on valtio. Tosin löytyy kyllä jotain erikoisia esimerkkejä, joissa keskuspankilla on myös yksityisiä osakkeenomistajia. Oudoin on ehkä Etelä-Afrikka, jossa keskuspankki on pörssiyhtiö, jossa osakeenomistajat on yksityiset. Joka tapauksessa. Kun keskuspankki tilittää voittoja jonnekin, niin se tilittää niitä valtiolta. Jos se tarvitsee lisää pääomaa, se hakee niitä valtiolta. Jos se laskee liikkeeseen omaa velkaansa, se joutuu maksamaan sitä korkoa siltä osin, kun kyseessä ei ole koroton setelistö, jota tarvitaan maksuliikennetarpeisiin. Eli ei se siinäkään mielessä pysty nykäisemään vaurautta tyhjästä. Niin erittäin pitkällä aikavälillä niin on loppujen lopuksi yhden tekevää, että ottaako valtiovalta lainaa markkinoilta vai ottaako se ikään kuin sen keskuspankin kautta. Tähän jälkimmäiseen liittyy kyllä sekalaisia poliittisia riskejä. Tämä aluksi kuulostaa vähän yllättävältä, mutta kun sen oikein niin kun käy mielessään lävitse, niin se loppujen lopuksi pitkällä aikavälillä toimii. Hyvä, sitten Ola. Niin, mä vielä tähän oman vastuun ensisijaisuus, moraalikato, yhteenvastuuongelmaan lähdetään. Näin tästä floridalaisesta appelsiinipoimijasta liikkeelle. Kun siis Yhdysvalloissa George Bush ja Bill Clinton, niin kaikilla ihmisillä pitää olla oma asunto. Ja valtion erityisluottorahoitus antoi sille floridalaiselle appelsiinipoimijalle 110% laina. Tai 110% laina. Pankki sitten arvopaperisti sen. Ja näitä oli siis 10 000. Ja sitten se myytiin tänne Eurooppaan ympäri maailmaa. Ja sitten kun tämä romahti nämä asuntoluotot, niin sen oli osaltaan sitä kriisiä laajemmista. Kuka kellään ei ollut vastuun sille? Roilaisella appelsiinipoimalla hän on saanut sanoa, eihän ole vaihdata yhtään perissä. Sillä arvoperistöllä pankille se oli saanut siirrettyä sen pois.
ei ole kyllä oma nahkaa perissä, mutta sitten sillä viime käsitellä pankkisektorin pelastajalla. Eli aina pitäisi olla omaa nahkaa perissä. Ei saa antaa ihmisille 100 prosentin asuntolainaa. Aina pitää olla omaa nahkaa perissä. Sillä pankilla pitää olla omaa vastuuta, sillä arvopaperilla pitää olla vastuuta. Valtiolla pitää olla omaa vastuuta. Ei sillä rahapolitiikalla voida hoitaa. Jos ei ole omaa nahkaa perissä, niin tämä järjestelmäkulka ei toimi. Luodaan millainen järjestelmä tahansa. Joo, mä voisin tässä ennen kuin avataan taas yleisökeskustelua, niin kommentoida myös lyhyesti. Joka tapauksessa EKP tällä hetkellä tekee niin kuin todella massiivista määrällistä elvytystä, mutta ongelmahan on se, että se ei ohjaudu reaalitalouteen ja sillä ei ole pystytty saamaan niitä reaalitalouden hyötyjä, mitä sillä on haettu. Et narulla ei ole pystytty työntämään. Ja tämä helikopteriraha-ajatus lähtee siitä, että joka tapauksessa tehtävä valtava määrällinen keventäminen niin ohjattaisiin suoraan reaalitalouteen, eli sinne kuluttajille, kulutukseen, ei valtioille, vaan kuluttajille suoraan. Joten tässä voisi ehkä tehdä tällaisen niin kuin, synteesiehdotuksen, että jos me ohjattaisikin helikopterirahaa keskuspankkitilin kautta kaikille eurokansalaisille, että niin kuin tämä keskustelu, nämä kaksi teemaa yhdistää, että siellä saataisiin tätä elvyttävää vaikutusta ja sitten toisaalta keskuspankkitilit, jolla sit pystyisi kansalaiset sit. Mutta tämähän tää on tavallaan tämä keskuspankkitilin ajatus myös, että se loisi vakautta ja kansalaiset saisi sinne tallettaa suoraan, niin tämä toisaalta mun käsityksen mukaan liittyy myös tähän Glass-Steagall Actin ajatteluun, että erotetaan liikepankit että ihmiset voi turvallisesti, että nämä talletukset ei ole uhattuna, että tavallaan keskuspankkiin tallettaminen niin on samantyyppinen tausta, jos mä nyt oikein nämä eri ajatukset olen ymmärtänyt. Mutta nostakaa käsiä ylös, niin katsotaan vielä kuinka paljon on puheenvuoroa. Aloitetaan siitä eturivistä. Mikä Pohjola, kirjailija ja yrittäjä. Juona mainitsi tämmöisen ajatuksen, että olisi useita rahoja, jotka kilpailisivat keskenään libertaarisesti. Niin meillähän oli autonomian alkuaikoina oli tämmöinen systeemi, kun oli kaksi ruotsalaista rahaa ja sitten meillä oli hopearupla ja assignaattirupla, joka oli tämmöinen ikään kuin pankin velkakirja, tavallaan niin kuin paperirahan esiaste ja nämä niin kilpailivat keskenään, niin esimerkiksi että näiden kahden ruplan kurssit he eivät ole mitenkään yksimittaiset, vaan kukaan ei halunnut käyttää näitä assignaattirupleja, koska eivät uskoneet saa pankista rahoja ja sitä paperia vastaan. Sitten parikymmenen vuoden jälkeen palattiin hopeakantaan, tehtiin tämmöinen selvä rahareformi. Tavallaan siis mun mielestä ehkä muistuttaa aika paljonkin tätä Villen ehdottomaan rahareformia silmällä sitä tuon 100% vakuus, että rahalle on vastinetta. Jossa Karu mainitsi rahanrekisterin, että sellaista keskusraharekisterin, että sellaista ei ole, mutta eikö Bitcoinissa ole tällainen, että jokaisella ikään kuin elektronisella kolikalla on oma sarjanumeronsa? Siinä on jo. Luulisin, että se olisi mahdollista myös sitten niin kuin näillä elektronisilla eurollakin, jos se pieni nörttikorkko sen onnistuu tekemään, niin varmaan se. Joo. Tätä voisi kommentoida. Se on vielä yhden ajatuksen, että kolmannen heiton, että voisiko keskuspankki, niin investointi tapahtuu kuitenkin yksityisten pankkien kautta, niin miksi meillä ei voisi olla julkista investointipankkia myöskin? Kiitos. Ensin puheenvuorot niitä, jotka ei ole vielä päässyt ääneen, niin siirrytään äänenkin. Joo, Matti Luomasu, hyvää päivää kaikille. Pahoittelen, että puhun istuotta, niin mulla ei Lenniksäkin sieltä peineessä. Mä löysin tämmöisen mielenkiintoisen netistä. Tämä on tietokirjailija Ari Ojapellon. Eli pankkien taseissa on kupla. Nyt pankkien taseissa on lähes 700 biljoonan johdannaispapereiden kupla, jonka alas kirjaaminen markkina-arvoonsa on poliittiselle päättäjille mahdoton tehtävä. Kun tätä virtuaalivelkaa verrataan reaalimaailmaan, jossa koko maailman bruttokansantuote BKT on vähän yli 70 biljoonaa euroa, tilanne on vähintäänkin kiusallinen. Ja sitten tämmöinen tallettajat vastuussa sijoituksellaan. Vuoden 2016 alusta astuu voimaan finanssivakauden valvoja, FSB, en tarkoita Venäjän FSBtä, vaan Financial Stability Board, on julkaissut rahoitusjärjestelmien vakauteen ja pankkien pelastamiseen tähtäävät toimintalinjat.
näistä Suomen poliittiset päättäjät ovat olleet aivan hiljaa. Mikäli länsimainen pankki menee nurin tai uhkaa mennä nurin Euroopan unionissa tai Yhdysvalloissa, uuden säännösten perusteella tallettaja voidaan tulkita pankkiin sijoittaneeksi henkilöksi, joka on sijoittaja vastuussa omalla sijoituksellaan eli talletuksellaan. Ja vielä pikkasen. Talletus muunnetaan pankin pääomaksi, jolloin siitä tulee konkurssipesän omaisuutta, millä maksaa ensisijaisille velkojille. FSB:n mukaan pankki on toisen pankin ensisijainen velkoja ennen valtiota ja paikallishallintoja eritoten johdannaisten kanssa. Näissä suojellaan rahoitusjärjestelmää taas tallettajien kustannuksella. Kiitos. Kiitos. Otetaan näitä ensimmäisen kierroksen puheenvuoroja. Siellä oli herra. Erkki Hivaka. Mä palauttaisin mieliin 1760-vaiheella, silloin kun oli Ruotsi-Suomen pankkikriisi, hyvin verrattavana tämän päivän hulvattomaan menoon, rikolliseen menoon rahamarkkinoilla. Ja nyt sitten kun mentiin tähän EU:hin, jolloin sitten takaajatuksena oli euro myös, ja silloin törkeästi käytettiin tätä Kokkola-alasta pappia, Antti-Sydenyksen kannanottoja tähän asiaan väärin. Perusteltiin tätä rikosta, jonka mentiin. Siis hän 1700-luvulla paljasti sen silloisen Suomen-Ruotsin rahapiirien rikollisuuden ja hänet potkittiin pois sieltä valtiopäiviltä. Ja silloin ratkaistiin se rahakriisi silloin ja päästiin vakauteen. Tähän rinnalle mun mielestä meidän täytyisi nyt paneutua tähän Antti-Sydenyksen oikeaan tulkintaan. Sieltä me löydettäisiin hyvää ratkaisua. Tähän ratkaisuun hyviä apuja. Oliko muita ensimmäisen kierroksen puheenvuoroa? Oli mielestäni siellä. Joo, hei, mä oon Valtteri Aaltonen, talousdemokratian varapuheenjohtaja, mutta mä kiinnittäisin vaan pointin, että kun puhutaan siitä, että voisi olla muitakin valuuttoja, tai niin kun kaikki voisi tehdä omia rahojaan, niin siinähän tulee se tavallaan oleellisin pointti on se, että sillä pitää pystyä maksamaan esimerkiksi veroja, että se on niin kun yleisesti kannattava. Niin, no entä jos me välinnettäisiin tällaista valtion tulkinta, että veroja voisi maksaa erilaisilla maksuvälineillä. Mitä te olette siihen mieltä? Hyvä. Ketkä haluaa paneelista vastaanottaa tässä? Juhana aloittaa sieltä, auttakaa puheenvuoron. Joo, en kommentoi kaikkea, mutta sehän on näin, että jossain mielessä kai se, että mitä valtiovalta ottaa vastaan veronmaksuksi, niin se luo sille maksuvälineelle jonkinlaisen etuoikeuden. Sieltä se kai tulee. Se on se legal tender-ominaisuus. Ja sitten toinen kommentti on, että tämä Bitcoinhan on sillä tavalla vallankumouksellinen, että se on eräänlainen keskusrekisteri, mutta se on eräänlainen keskusrekisteri, jota kukaan ei pidä. Eli siinä ei ole mitään keskusvaltaa. Ja jos sulla on Bitcoinissa vaikka millainen saatava, mutta sä hukkaat sen kryptokoodin, blockchain, niin teknologian perustuvan koodin, jolla sä saat sen sieltä ulos, niin silloin ei ole mitään mahtia maailmassa, joka saa sen sieltä ulos. Että se on sillä tavalla, se voisi olla jonkinlainen libertaarien toiveuni, että se todella olisi anarkistinen järjestely, mutta me ei ajatella rahasta yleensä, niin me ajatellaan, että se jollain tavalla on sidoksissa julkiseen valtaan. Ja tässä monet, niin kuin Kati ja Patricio, hakee tätä tällaisen niin kuin sosiaalisoidun keskuspankki kautta toisenlaista maailmaa. Mutta siinä on just se ongelma, että se niin kuin rahoitusjärjestelmä siirtyy sitten muualle. Ja sitten siinä on se toinen ongelma, että poliittinen järjestelmä ei kuitenkaan toimi täysin. Jos meillä olisi, joku taisi puhua julkisesta investointipankista, niin voisi kysyä, kun tietää, kun on ollut vähän tässä talossa, niin millähän perusteella niitä investointipäätöksiä tehtäisiin. Että se menisi sitten, siinä tapahtuisi erilaista aluepoliittista ja muuta lobbausta, ja se ei silloin kuitenkaan ohjaisi resursseja sinne, missä niistä saa talouskasvun kannalta parhaan tuottamaan. Juhannalle voisi välihuutena kommentoida, että ei tämä yksityinenkään järjestelmä nyt ihan ihanteellisella tavalla ole paljon tässä tätä historiaa katsotaan, mutta otetaan muilla puheenvuoroja sitten loppupuheenvuoroja vielä, niin ole hyvä aloittaa.
Joo, kun ei ole toiminut tämä yksityinenkään tietenkään. Tuo vielä tähän talletussuojaan, niin se oli EU:ssa 20 000, niin sitä nostettiin 50, nyt se on 100 000. Ehkä vähän liian korkeaksi, että nyt se tallettajankin, että voisi ottaa niin kuin kupilliseen roskapankkiin tähän 100 000, niin saat kovan koron sieltä. Tallettajankin intressissä pitäisi olla miettiä, että mihin mä sijoitan rahan, että kun on turvalliseen pankkiin, niin silloin pankin intressissä olla niin hyvässä kunnossa, ei se markkina toimi. Että ei saa se tallettajan suoja, kun se on liian iso. Irlannissahan päätettiin silloin, että Irlannin valtio turvaa kaikkein suuren pankin kaikki velvoitteet. Valtiovarainministeriö sanoi, että tämä oli kaikkein maailman halvin niin pankkitukijasta. Ei vaan, tuli tosi kalliiksi, 200 miljardia euroa. Siinä hakeutui sitten näitä riskirahoja, kun tiedettiin, että valtio niin kuitenkin korvaa. Eli tämä moraalikato on juuri tällainen, että kun me tiedetään, että joku muu ottaa sen riskin, niin sitä hyödynnetään. Ja mennään tähän, vaikka tämmöinen keskuspankkitukijärjestelmä, niin siellä ongelma edelleen säilyy, että jos joku muu ottaa riskin, niin sitä helposti käyttää hyväksi. Ja sen takia uudestaan kannattaa, että aina pitäisi se oma nahka olla pelissä, muuten tämä markkinatalous, se ei pelitä. Joo, mutta tässä nyt tuli puheeksi Suomen taloushistoria 1800-luvun alusta. Taloushistoria on aina niin hauskaa. Ja sitten tämä verotusnäkökohta. Niin siinähän oli tilanne se, että oli virallisesti pykälät, että kansalaisten piti maksaa kaikki veronsa ruplissa. Käytännössä kansalaiset pakotti valtiovallan ottamaan verot vastaan eri riikintavereille. Se oli itse asiassa veronmaksajapuoli, joka säneli, että mitä valuuttaa käytettiin. Tämä talous kuulostaa vähän yllättävältä, mutta ei se nyt kovin monimutkainen tilanne ole, että kun niitä ruplia oli kuitenkin niin vähän kierrossa ja sitten tulee johonkin kylään veronkantaja, on kaksi vaihtoehtoa, yksi palata takaisin tyhjin käsin tai kaksi ottaa ne ruotsalaiset rahat sieltä vastaan ja käytännössä sitten tehtiin tämä jälkimmäinen. Tämä ikään kuin ajatus siitä, että valtio voi sanella, että mitä rahaa on kansalaisten pakko käyttää, niin se ei näyttänyt oikein toimivan. Silloinhan virallinen politiikka oli se, että piti korvata kaikki ruotsalaiset rahat ruplilla, mutta se ei todellakaan ollut mikään yksinkertainen. Siinä meni pitkälti yli 30 vuotta ennen kuin se lopulta onnistui, vaikka kaikkia mahdollista mahtikäskyä ja ties mitä systemaattista osto-operaatiota ja kaikkea mahdollista. Kaikkea kokeiltiin ja kaikkea pahoin. Niin taloushistoria voisi sen verran kommentoida, että ennen ihmiset ei ollut niin kiinni rahajärjestelmässä, koska niin päivittäinen talous pyöri vaihdannan kautta. Eli se on niin vähän erilainen maailma niin yksilön näkökulmasta ja sit mikä, se verotus ja sen tuleminen tietysti sit ihmisille, niin kuin, se on sitten niin kuin, mikä heitä paimeni sitä rahajärjestelmän piiriin, mutta hyvin pitkälle kuitenkin se loi myös semmoisen tavalliseen ihmisen elämään vakautta, että se ei ollut riippuvainen myöskään näistä valuutoista. Itse asiassa kyllä rahaa käytettiin aika paljonkin, mutta ei pankki. Ei pankkiraha. Eli se oli ikään kuin täysin niin kuin hajautuneempi, tai se olisi paljon hajautuneempi sitten niin kuin nykyään. Ei ollut mitään pankkeja, joita kauheasti pystynyt sääntelemään, että se efekti tuli ehkä aika pitkälti tätä kautta. Mutta Ville, otetaan sitten viimeiset yleiset puheenvuorot. No, ehkä mä voisin nyt tässä puhua tästä, niin monessa puheenvuorossa on puhuttu tästä, tästä reaalitaloudesta, että se on tärkeä asia, että ei tätä rahaa luomalla pysty mitään ongelmia ratkaisemaan, koska se kuitenkin kaikki on kyse niistä oikeasta tuotteista ja palveluista. Niin, se on tietenkin ihan täysin totta, että eihän raha yksinään ole yhtään mitään, että sillä ei pysty sinänsä mitään tekemään eikä se mitään vaurautta edusta, mutta se nykyyhteiskunnassa, niin eihän se koskaan ongelma ole niissä todellisissa resursseissa. Ei se ole koskaan se ongelma ole, että ei ole työntekijöitä nyt tarpeeksi, että muuten voitaisiin tehdä nämä asiat, jotka ei ole ketään toisen tekistä. Ei se ole siitä kiinni, että ei ole raaka-ainetta tehdä asioita, mitä tarvitsisi tehdä, tai että ei ole energiaa tehdä mitään. Se on aina siitä kiinni, että rahaa, että rahasta kiinni. Että ei se ole siitä kiinni, että ei kaupassa olisi tavaraa, koska ongelma on siinä, että ei ole varaa ostaa sitä. Ja mun mielestä tässä vaan ollaan sellainen kroonisesti sellaisessa tilassa, että kun koetaan, että rahasta on pulaa. Ja silleen, raha kuitenkin on ainut asia yhteiskunnassa, josta ei todellisuudessa voi olla pulaa. Et työvoimasta kyllä voi olla pulaa, energiasta, raaka-aineista, kaikista niistä voi olla todellisesti pulaa, mutta rahasta ei voi koskaan olla pulaa missä olosuhteessa. Ja sitten tällainen rahajärjestelmä ja talousjärjestelmä, jossa kuitenkin se yksi rahan riittämättömyys on se, mikä määrittää kaikkia meidän päätöksiä, niin mun mielestä siinä on,
se on vaan sellainen tilanne, josta pitäisi vähän niin kuin herätä ja katsoa, että onko tämä oikeasti mahdollista, että tämä voi mennä näin. Ja totta kai on rajoitteet siihen, mitä tällaisella reformilla voidaan saavuttaa ja mitä ei. Mutta niin kauan kuin meillä on asioita, ongelmia, jotka johtuu ihan vaan rahan puutteesta, niin mun mielestä meidän yhteiskunta ei ole vielä oikein ymmärtänyt tätä rahaa. Rahan olemusta riittävä hyvin. Sitten voisi kuvata, että se on voiteluaine, joka ei sinänsä yksinään ratkaise toimintaa, mutta ilman sitä se sakkaa koko kone. Mutta otetaan sitten ihan viime puheenvuoron hyvin lyhyesti. Joo, meillä on 5 minuuttia aikaa, eli ihan vaan korkeintaan minuutti. Ja Kati, ole hyvä, aloita sitten. Jumala ajattelee nyt tätä valtiollista investointipankkia siitä, että se ei tuottaisi rahaa tarpeeksi. Ja mun mielestä nimenomaan sen takia pitäisi olla valtiollinen investointipankki, että se keskittyisi nimenomaan sellaisen yhteisen tuotannon perustamiseen, josta meillä on pula. Ja yhteistä tuotantoa saataisiin esimerkiksi työllistämisellä kaikki työttömät työnhakijat. Tämä on niinku tyypillinen esimerkki siitä, just mitä hukataan reaalitalouden resursseja sen takia, että meitä ei ole rahaa. Ja kuitenkin meillä on eläkeläisillä 180 miljardia erilaisissa rahastoissa, joista 3/4 on sijoitettu ulkomaille. Jos me ei oltaisi kerätty niitä rahaa, niin meillä olisi enemmän työpaikkoja ja tuotantoa tässä maassa. Ja jos me sijoitettaisiin, olisi sijoitettu ne rahat Suomeen, niin meillä olisi ihan toisenlainen tuotantorakenne mahdollista olla tänä päivänä. Kiitos, Pate. Joo, no näyttää Juhana huolella siitä, että niinhän siinä voi käydä rahareformikin jälkeen, että sitten kaikki käyttää jotain tiettyjä yksityisiä rahoja ja eikä siirrykään sen turvalliseen valtion rahaan ja sitten ollaankin tulee kriisiä ollaan samassa jamassa kuin nytkin, mutta sehän selviää vain kokeilemalla, että käy. Että sitten jos ja kun Islanti toteuttaa rahareformin, niin sitten nähdään, että käykö siinä näin. Ja vaikka sitten kävisi, niin sitten me ollaan vaan samassa jamassa kuin nytkin, että en ole mihinkään huonompi. Pahimmassa tilanteessa. Ja sitten vielä Karlulle, se oli mielenkiintoinen pointti tavallaan, missä vaiheessa tämmöinen helikopterivaha toimisi. Mä en ollut ajatellut ikinä tuosta näkökulmasta, että tavallaan siinä vaiheessa, kun valuuttalla on vielä uskottavuutta, valuuttalla ei, niin se voisi toimia. Mutta kyllä lisäsin, että kyllä on siinä myös tämmöinen poikkeus, että sit jos meillä on jotain tämmöisiä omituisia sopimuksia, mitkä kieltää valtiota lainaamasta sieltä keskuspankista, niin kyllähän tavallaan siinä voidaan päättää myös ihan samanlaiseen jamaan, että valtiota ei pysty elvyttämään. Kyllä mä ainakin ihan niin henkilökohtaisesti mielelläni niin lasken oman velkakirjan liitteelle, jossa erätään jotain maturiteettia keskuspankkiin ja sitten tavallaan yksityisen sektorin kautta elvytetään. Siis viimeinen kommenttipuheenvuoro. Minulla on toimitusjohtaja, niin mä tykkään ratkaista asioita, niin tässä on ihan suoria ratkaisuja. Rautatiekonserni mietti, että uskaltaako me julkaista tätä, kun tämä on niin kovaa luokan tietoa, niin mä sain näitä lehtiä, niin mä annan teille ratkaisuja. Sä puhuit, että kun tulee ikääntymisen ongelmia, niin ei tää tarvitse tietty leikata, kun hoituu marjoilla. Ja se on keskustasta, niin tietty no syöpälääkettä, sinne voi panna 1,000 euroa hintalapuun jokaiseen. Siinä on ihan tarkat ohjeet. Sä meet nyt vähän teemään. Sä oot järjestelmässä, lue sä joka armeija, siis se on täyttä asiaa. Ja yksi lehti on vielä, kuka haluaa. Ota siitä. Mä jatkaisin ihan lyhyesti vaan. Tämä ihan lyhyesti. Niin. Täällä on USA-lääkelaitos FDA hyväksy omega-3 kalaöljyn lääkkeeksi 2012. USA:ssa lääkäri voi kirjoittaa niitä reseptillä. Hei, nyt me mennään kuule ihan teeman ulkopuolelle. Niin, tähän keskusteluun ei nyt joo, lähde. Mutta sillä se ratkaisee, että ei tarvitse tuhlata tätä rahaa. Tämä on kuule ihan eri keskustelua, me ei lähde tähän, mutta mä luulen, että... Parantaako se pontsi kuin... Ehkä me nyt tähän lopetetaan koko tilaisuus ja kiitetään kaikkia meidän alustajia ja kaikkia meidän yleisöä. Olet varmaan jäänyt vielä paljon keskusteltavaa, mutta ei tämä keskustelu tähän lopu. Kiitos kaikille.